Hyvät herrat. Tänään voi olla, että tulee kännilivejä tollasta, mutta oletteko olleet niinku sillä lailla niinku kiellettejä ja muuten? Marko heitä tähän hiukan maistelua, että eikä niinku haittaa. Marko heitä tällä niinku väliin niinku tällä hetkellä tällä hii pusui. Marko sitä niinku maistei, niin Marko heitä tykkää lähettää niinku tällä hii pusuja kaikille. Se on ihan normaalia tälläin niinku. Ei kannata niinku välittää, Marko heitä pusu lähettää niinku silloin, kun Marko heitä on maiste ja näin. Halusin vaan tällä hetkellä tervehteen lähettää kaikille inne ruudun toiselle puolelle. Näin etäisesti, eli etään lähetään nämä pussut ja terveiset. Marko sitä ei voi ketään pussata niinku näin. Vaan Marko pitää lähettää tällä pusuja kaikille. Sieltä tulee niinku suusta sellainen höyryt, että menee sinne, antaa teille niinku nää suukot, taikka nää suukot mun puolestani ja näin. Viettäkää hauskaa lauteella tai muuta, voi olla, että tulee kännilivejä näin. Oikein pusuisia tunnelmia sinnekin vaan!